oikein itkeä. Mä aloin oikeesti itkeä. Tosi kova, kännykät pois, kännykät ei suljeteta. Kato mun rekkari, siinä lukee mestari, tosi kova. Valmis? Sekka! Kato mun rekkari, siinä lukee mestari! White Lightersien joukkue saavutti upeasti Suomen mestaruuden ja sen myötä lunasti paikan maailmanmestaruuskilpailuihin, jotka järjestetään huhtikuussa Orlandossa, Floridassa. Lähes 50 hengen kisamatka tulee olemaan iso ponnistus, joka edellyttää paljon sitoutumista niin meiltä tytöiltä kuin vanhemmiltakin. Kisaprojekti käynnistyy Pasilan urheiluhallilla pidetyssä vanhempainillassa tammikuussa. Tässä dokumentissa seurataan joukkueen matkaa ja valmistautumista MM-kilpailuihin. Kun vanhemmat keskustelivat vielä varainhankinnasta ja kisamatkan yksityiskohdista, me tytöt jatkoimme valmistautumista kisoihin treenaamalla. Nämä MM-kisat me asetettiin meille tavoitteeksi jo vuonna 2018, eli me ollaan tehty nyt reilu vuosi tosi kovasti töitä, että me ollaan tässä pisteessä, missä me ollaan. Ja nyt meidän valmistautuminen kohti MM-kisoja, niin oikeastaan siinäkin me ollaan ihan aikataulussa ja siellä missä pitää, eli me haluttiin pitää pitkä loma. Ja nyt me ollaan haluttu pitää kivaa treeneissä, nauttia oikeasti ihan vaan tästä lajista, cheerleadingistä ja nyt torstaista eteenpäin olisi tarkoitus sitten lähteä treenaamaan ihan MM-kokoonpanolla ja kisaohjelman juttuja. Meidän joukkueen tavoite on voittaa maailmanmestaruus. Ja se on omasta mielestäni ja valmentajakollegoiden mielestä erittäin realistinen tavoite. Kovasti pitää silti tehdä töitä ja tosi paljon ollaan saatu jo nyt tukea muilta Suomen valmentajilta ja meidän oman seuran valmentajilta. Meillä on joukkueessa hyvä henki ja kaikki kannustavat toisiaan. Keväästä tulee todella jännittävä, sillä odotukset MM-kisoissa ovat korkealla. On tammikuu ja ulkona pakkuu kova pakkanen. Illat ovat vielä pimeitä, mutta joukkue jatkaa harjoituksia Pasilan urheiluhallilla ja Skillsgymillä Ruoholahdessa. Kisajoukkuetta ei ole vielä nimetty ja harjoituksissa on keskitytty perusasioihin. Vielä aivan kaikki ei mene putkeen, mutta onneksi aikaa harjoitteluun on vielä 3 kuukautta. Meidän joukkueen valmistautuminen on lähtenyt käyntiin hyvin. Nyt me ollaan oikeastaan vain nämä pari viikkoa treenailtu ihan perustuntteja ja akroja. Ja sitten kun mennään lähemmäksi niitä MM-kisoja, niin varmasti aletaan sitten treenailemaan niitä kisaohjelman juttuja. Ja meille tässä piakkoin kerrotaan kisajoukkue ja sitten sen jälkeen aletaankin varmaan aika lailla heti treenailemaan ohjelmaa. Meidän joukkueen tavoitteena on varmasti saada siellä MM-kisamatolla puhas ohjelma ja sitten me ollaan asetettu meille semmoisia stunttitavoitteita ja ne on aika haastavia, niin mä uskon, että tavoitteena on saada ne sinne MM-matolle ilman mitään helpotuksia. Ja mun tavoite tälle keväälle on tehdä tästä ikimuistoinen ja tehdä paras mahdollinen ohjelma sitten siellä MM-kisamatolla. Joukkueemme harjoittelee kevätkaudella vähintään 4 kertaa viikossa. Treenipaikkoina ovat Pasilan urheiluhalli sekä Salmisaaren liikuntakeskuksen Skillsgym, joka tarjoaa erinomaiset puitteet harjoittelulle. Nyt myös kisajoukkue on valittu. Joukkueen runko koostuu SM-kullan voittaneista tytöistä, mutta kaikkien panosta tarvitaan.
Tämä on meidän yhteinen juttu. Seuraavassa jaksossa joukkueen matka kohti Orlandoa jatkuu. Tutustumme siihen, kuinka harjoittelu ja koulu voidaan yhdistää tässä kaiken kiireen keskellä. Nähdään siis pian.